Kiitos ja kiitos järjestäjille tosi hienosta seminaarista. Me on jälleen kerran saatu valtavasti hyvää uutta tietoa maahanmuuttaneen väestön terveydestä ja hyvinvoinnista, mitä ei voida muulla tavalla saada kuin kyselytutkimuksilla. Haluaisin tässä alkuun puhua jonkun verran viranomaisyhteistyöstä, joka seurannassa nousee ihan valtavan keskeiseksi. Yksin me ollaan todella yksin, voisi sanoa, lähes mahdottoman tehtävän edessä tiedonkerun kanssa, sillä kyselytiedonkero on hyvin kallista ja edellyttää resurssien ja osaamisten yhdistämistä. Mä muistan, miten Finmonic, joka se silloin oli nimeltään nykyinen Monisuomi, sai alkunsa vähän ad hoc ideasta, että ehtisiköhän laatia muutaman kyselyn silloiseen Finsote-kyselyn yhteyteen, joka nykyään on nimeltään Terve Suomi, kun kotoutumisen seurantajärjestelmään tarvittiin dataa kyselytietopohjaisiin indikaattoreihin. Ja vastaavaa akuuttia tarvetta oli myös poikkihallinnollisesti, joten ryhdyttiin tuumasta toimeen aikamoisella aikataululla. Oli kevät 2017, kesälomatkin siinä välissä ja syksyksi piti olla jo valmista ja se on kyselymaailmassa astronomisen lyhyt aikataulu tai aikajänne. Rapatessa roiskuukin ja kaikki kysymykset ei aina toimineet ehkä niin kuin oltiin suunniteltu ja kysymyksiä on jouduttu uudelleen muotoilemaan, mutta niin kyselyjen kehittämisessä aina. Monia tunnettuja laajasti käytössä olevia kyselyitä on tehty ja kehitetty vuosikymmenet, joten näillä kahdella kyselykierroksella on saatu aikaan todella erinomainen tiedonkeruu. Näistä rappauksista ja roiskeistakin syntyi Monisuomi, joka tänä päivänä on ehkä merkittävin ja suurin maahanmuuttaneiden hyvinvointia, terveyttä ja osallisuutta koskeva tiedonkeruu. Kotoutumispolitiikan ja kotoutumistoimenpiteiden ja palveluiden kehittämisen kannalta kyselytieto tuo aivan ainutkertaista tietoa siitä, miten maahanmuuttaneet kokevat asettumisensa ja asumisensa, hyvinvointinsa, siis kotoutumisensa Suomessa. Haluan kiittää THL:ää hyvästä yhteistyöstä tämän tiedonkeruun yhteydessä. Keskustelu ja kommunikaatio on ollut aina hyvin avointa ja lähestyminen äärimmäisen helppoa ja mutkatonta. Hyvä yhteistyön henki on ollut mukana tässä tiedonkeruussa alusta asti, mutta ongelmiakin on ollut, mutta ne ovat koskeneet ihan toisenlaisia asioita, eli rahoitusta tai oikeastaan sen puutetta. Jokaisella hallinnonalalla kuulee virkamiesten ja viranomaisten aina toteavan, miten hyvä politiikkasuunnittelu edellyttää hyvää tietopohjaa ja että juuri maahanmuuttaneiden tilanteesta ei ole riittävästi tietoa, varsinkaan kyselytietoa, sillä satunnaisotannalla maahanmuuttaneita ei osu otoksiin riittävästi niin, että tilastollisesti merkitsevien analyysien ajo olisi mahdollista. Lukumäärät ovat yksinkertaisesti liian pieniä. Siksi maahanmuuttaneille suunnattu säännöllinen kyselytiedonkeruu on aivan korvaamaton tietolähde, jonka tietoja voidaan hyödyntää jokaisella hallinnon alalla. Siitä syystä toivonkin, että näiden arvokkaiden tietojen keruulle löytyy jatkossakin rahoitushalua eri toimijoiden keskuudesta niin kauan kuin pysyvämpää rahoitusjärjestelyä ei ole olemassa. Pysyvää rahoituspohjaa tietysti ensisijaisesti toivotaan tiedonkeruun jatkuvuuden ja laadun varmistamiseksi. Hyvän ja laadukkaan tietopohjan merkitys korostuu vain entisestään kotoutumispolitiikan kannalta nyt, kun kotoutumislain uudistuksen yhteydessä kotoutumisen kentällä vastuunjaot uudistuvat ja toimeenpano siirtyy entistä enemmän kunnille ja hyvinvointialueille. Vertailukelpoista tietoa tarvitaan ehkä entistäkin akuutimmin ja kokonaiskuvan hahmottaminen tulee entistä tärkeämmäksi. Muutamia huomioita tämän päivän esityksistä kotoutumispolitiikan ja toimenpiteiden kannalta. Hyviä signaaleja on paljon. Muun muassa osallisuuden kokemus oli Suomen muuttaneilla jonkin verran vahvempi. Ja erittäin heikon osallisuuden kokeminen erityisesti miehillä vähäisempää kuin vertailuväestöissä. Nämä on sellaisia voimavaroja, joka kaltaisia maahanmuuttaneiden keskuudesta löytyy paljon, ja toivottavasti osaamme vastaanottavana yhteiskuntana hyödyntää niitä enemmän. Hyvä uutinen on myös se, että suurin osa maahanmuuttajista ilmoittaa löytävänsä tarpeenmukaiset terveyspalvelut, ja he kokevat tulevansa ymmärretyksi ja saavansa avun tarvittaessa. Hyvin tärkeä tulos on se, että koettu terveys keskimäärin koheni hieman vuodesta 2018 ja erot koetussa terveydessä suhteessa koko väestöön ovat jonkin verran kaventuneet, vaikka sukupuolittaisia ja taustamaakohtaisia eroja onkin. Ja lisäksi maahanmuuttaneilla on vähemmän pitkäaikaissairastavuutta kuin koko väestössä.
huolestuttavampia signaaleja sen sijaan ja kotoutumispolitiikan ja toimenpiteiden suunnittelussa huomioitavia asioita on muun muassa se, että osallisuuden ja yksinäisyyden kokemus on heikompaa nuorten miesten keskuudessa. Tämä on varmasti hyvä huomioida erityisesti, kun nykyään puhutaan paljon muun muassa nuorten väkivaltarikoksista. Tämän kaltaisia signaaleja on hyvä tunnistaa, kun pohditaan, miten näitä ilmiöitä voidaan torjua. Kotoutumispolitiikan suunnittelun kannalta on hyvä tiedostaa myös, että osallisuuden ja yksinäisyyden kokemisessa on suuria taustamaa- ja sukupuolieroja, ja että alueelliset erot ovat muuta väestöä suurempia. Osallisuuden ja yksinäisyyden kokemisen yhteydessä kotoutumispolitiikan kannalta tärkeää on huomioida, että yhteiskunnan vastaanottavuudella ja sen voimistamisella on tärkeä rooli maahanmuuttaneiden osallisuuden kokemuksen vahvistamisessa. Syrjintää koetaan paljon, aivan liikaa. Niin palveluissa kuin työelämässä, lähes kaikissa maahanmuuttajaryhmissä, sekä miehissä että naisissa ja kaikissa ikäryhmissä. Syrjintä on etnisesti eriytynyttä ja erityisen paljon syrjintää kokevat afrikkalaistaustaiset ja Lähi-idästä muuttaneet. Tulos on hyvin samankaltainen kuin vuonna 2018. Syrjinnän yleisyys on ehkä yksi surullisimmista tuloksista ja kertoo yhdenlaisesta kotoutumispolitiikan haasteesta tai kompastuskivestä. Yhteiskunnan vastaanottavuuteen täytyy panostaa. Ristiriitaisempi tulos on se, että maahanmuuttaneet raportoivat vähäisempää lääkäripalvelujen käyttöä kuin koko väestö keskimäärin, mutta tarve lääkäripalveluille on kuitenkin yhtä suuri. Lääkäripalvelujen vähäisempi käyttö näyttäisi olevan yhteydessä kielitaitoon, mikä korostaa kotoutumispalvelujen ja tässä yhteydessä juuri kielenopetuksen ja oppimisen merkitystä. Tulos osoittaa vahvasti myös siihen suuntaan, että maahanmuuttaneiden osallistaminen, paitsi terveys, niin myös muiden palveluiden suunnittelussa ja toimeenpanossa on tärkeää palvelujen saavutettavuuden kannalta. Tulos kertoo myös siitä, miten kotoutumisen osa-alueet risteävät keskenään. Kielitaito on portti työelämään, mutta myös terveyden ylläpitämiseen, joka taas puolestaan on monin tavoin ja kiinteästi yhteydessä työkykyyn, eli ympäri mennään. Aikaisempien tutkimusten valossa tiedämme myös, että terveydellä on suuri merkitys myös osallisuuden kokemisessa. Terve, hyvinvoiva ihminen jaksaa osallistua ja kiinnittyä politiikkaan ja muuhun yhteiskunnalliseen osallistumiseen. Kotoutumispolitiikan näkökulmasta ei olekaan jotain yhtä tai kahta tekijää, mikä vaikuttaa hyvään kotoutumiseen, vaan terveys, hyvinvointi, koulutus, työelämään osallistuminen, yhteiskunnallinen osallistuminen, ne vahvistavat kaikki toinen toisiaan. Tämä kotoutumisen monialaisuus helposti unohdetaan, kun kotoutumisesta puhutaan esimerkiksi tiedotusvälineissä, usein aika yksipuolisilla kärjillä. Koska kotoutuminen on näin monialainen ilmiö, ja kotoutumista voi sanoa tapahtuvan niin kouluissa, työpaikoilla, terveyskeskuksissa, kohtaamisissa liikennevälineissä, ihan jokaisella elämän osa-alueella. Käytännössä meillä ihan jokaisella on rooli siinä, miten maahanmuutosta ja kotoutumisesta tehdään onnistunutta ja koko Suomea vahvistavaa. Onnittelen vielä lopuksi tutkijatiimiä upeasta julkaisusta, joka varmasti tarjoaa arvokasta tietoa kotoutumispolitiikan kehittämiseen ja suunnitteluun ja toimeenpanoon niin valtakunnallisella kuin alue- ja kuntatasolla. Kiitos.